Aivan uskomaton nettihitti. Siis tällä hetkellä yli 8 miljoonaa ihmistä ympäri maailmaa. Muun muassa jenkkiläiset Hollywood-tähdet on latailee tätä videota, jossa meidän seuraava vieraamme puhuu niin sanottuja pseudokieliä. Se tarkoittaa suomeksi sitä, että hän ei varsinaisesti puhu näitä kieliä, mutta hän saa ne kuulostamaan aivan aidolta. Hän on uskomaton lahjakkuus. Katsotaan pätkä, mistä tässä koko videossa on kysymys. Olet maseksimas puska juurel. Ma ütlesin ka taseksimees on karvakorv makkaral. Iljas kardjuska, kadrupaili blakavešňažňoru. Minjakaral karvokalal ja diskimirin sambuode. Bonsoir, j'accateur le boulesson saboide 80. Che le buon antoiseau jaski monard, je le podiment. Mangiorno pratti solla viretto putta pesca madra solla. Aivan uskomaton lahjakkuus. Ja nyt ensimmäistä kertaa televisiossa ikinä. Lämpimästi tervetuloa Saara-Mari Forsberg. Susta on kohuttu siis koko viikko. Joo. Mut kuka sä olet? Mistä sä tupsahdit? Mä oon pieni tyttö Pohjanmaalta. Mun nimi on Saara-Maria Forsberg. Ja mä olen itseni etsijä. Tälleen lievästi sanottuna, joo. Mut siis sä oot etsinyt itseäsi muun muassa huomaamalla jossain vaiheessa, että sä osaat puhua kieliä ihan käsittämättömän lahjakkaasti. Siis Puhua kieliä. Niin, no puhua siis esimerkiksi tällaisia pseudokieliä. Milloin sä huomasit tämän taidon itsessäsi? Siis itse asiassa pseudokielien puhuminen ei niin kuin ole se taito, mikä mulla tavallaan on. Tai siis ainakaan mä niin kuin en näe sitä silleen, että se oli vaan semmoinen hassu pikku idea, minkä mä sit päätin laittaa sinne YouTubeen hetken mielijohteesta. Ja mulla on lähinnä ehkä sit se, niin kun, se taito siinä, mitä mä ajattelin. Se on ehkä sitten niin kun näiden aksenttien ja tällaisten niin kun dialektien vääntely siinä, että silleen mun mielestä. Anna joku esimerkki. Siis, sä puhut esimerkiksi sellaisia kieliä, joita monet meistä osaa, mutta sä osaat täydellisesti aksentin. Esimerkiksi Amerikan aksentin, Australian aksentin ja brittiaksentin eron. Niin miltä ne kuulostaa? Jenkki-aksentti. Well, I don't know, man. It's like totally, I just speak this like English with this sort of kind of a American accent, and I can actually do several American accents. Okei. Mä laitan vähän etelävaltiota. Well, I don't know, man. I just used to live in Texas, so that's pretty much what I do. I'm from Texas, man. Woo! No miten sitten esimerkiksi siis Australian aksentti? I've also never been to Australia, but I just kind of like to play around with the accent because I don't know, it's kind of edgy and nice. I like it a lot. So. Okei. Vielä yläluokkainen brittiaksentti. But my darling Catherine, you should never underestimate the power of manipulation. Ja sit sä lataat tämän videon YouTubeen ihan omaksi huviksesi. Joo, siis ihan niin kuin kokeellisesti silleen vaan. Katso, että ketään kiinnostaa. Ihan silleen tolleen hetken mielijohteesta. Ja se saa ensin muutamia latauksia. Sitten sä huomaat, että se on saanut 10 000 latauksia. Okei, varmaan ekarajapyykki sä huomaat, että se on saanut 100 000 latausta. Mitä sä mietit silloin? Siis mä mietin, että hitsit, mä en osannut odottaa tätä siis todellakaan. Siis se oli niin siistiä huomata, samalla myös pelottavaa, koska mä oon niin pieni ja herkkä ja haavoittuvainen, mutta joo. Mutta sä oot saanut älyttömästi tarjouksia sen jälkeen. Joo. Kerro hulluin tarjous. Mitä sulle on tarjottu? No esimerkiksi yksi semmoinen hauska tarjous oli lähtee meksikolaiseen appelsiinimehu-kampanjamainokseen. Se oli mun mielestä tosi hauska. Ja siitä mä sain kans tämmönen yhdysvaltalainen rommivalmistaja, joka olisi saanut tosi kovan diilin, mutta se nyt ei sitten ehkä olisi ollut ihan hyvää PR:ää se sitten. Niin Ja sitten oli joku semmoinen dokkari, mua pyydettiin, että jos mä haluaisin muuttaa Ibizalle tekemään töitä. Siis ne on kaikki tullut tässä parissa viikossa. Siis ne on kaikki tullut tässä, ja niitä tulee oikeasti siis monta päivässä, ja siis se on aivan hullua, siis ihan crazy, ja mä oon vieläkin aivan sekaisin. Mutta sulla on managereita nyt, tässä ajassa on tullut jo, se on ihan hyvä, että on tullut pari manageria, mutta siis että minkälaisia rahasummia ne tarjoaa? Nyt sun kannattaisi rahastaa ja tehdä itsestäsi miljonääri. Niin. No me ollaan vähän niin kuin katsottu nyt sit niitä parhaimpia ja yritetään seuloa sit niistä semmoisia niin kuin järkevimpiä, mitkä on niin kuin tällaisen PR:n kannalta silleen niin kuin edullisia ja silleen miten tämän saisi silleen kätevästi rakennettu ja saatu tästä jotain silleen hyötyä irti kanssa. Vedäpä vaikka ranskaa. Que veux-tu, je suis fan de toi, mon carnebabli, quand je te vois, que je suis pour ton entre du vol et moins sain, je dis pour te voilà.
Miten esimerkiksi ruotsi sillä tavalla? Se on tietysti hankalaa, kun se on yksi sun kielistäs, siis äidinkielistäs, tai sun isäskieli. Mutta osaatko puhua semmoista pseudoruotsia, missä sä et oikeasti sano mitään, mutta se kuulostaa riikinruotsilta? Alltså för hjärtalan skulle få det rusa om jag tills skjuta varandra lite föra. Så jag säger ju ingenting. Det är ju lite svårare för mig att som, vet du. Ja. Niinpä. Ja. Förstår du? Ja. No entä nyt erittäin tärkeä asia Venäjä? Sitäkin sä osaat. Поздравляю с свободой, шашти золодырбались за рыжку жузиму до жозобеврой лавичу взяла. Бирдик лабатимозио, ты шти забыла. Mutta tämä kuulostaa, nykyaikana ihminen on niin epäileväinen. Aina ajattelee, että tämä on jonkun ison organisaation järjestämä markkinointitempaus. Niin pitääkö tämä oikeasti paikkansa, että olet esimerkiksi ihan vähän aikaa sitten vielä kaupan kassalla töissä ja sä aloit ihan oikeasti vaan tehdä näitä huviksesi? Siis erittäin hetken mielijohteesta huvikseni, itsekseni kotona, aivan niin kuin indie-meiningellä. Siis ei ollut mitään tarkoitusperiä siinä. Siis mulla oli liikaa vapaa-aikaa ja mä halusin käyttää sitä jotenkin. Niistä mä päädyin höpöttämään gibberishia kameralle yksin kotona, joten se kertoo ehkä jotain siitä, että mulla on vähän kuiva elämä tai jotain. Niinpä. Miksi et sä on vaikka American Idolsissa tai jossain talent-ohjelmassa, koska sä varmasti pärjäsit siellä. Siis Hollywood-tähdet, niin kuin mä äsken sanoin, on jakanut tätä videota ja yli 8 miljoonaa 2 viikossa. Niin mä veikkaan, että sä oot ihan oikeasti kohta jossain Jenkki-talkshowssa. Joo, en kyllä sitten tiedä. On meillä kyllä noita tarjouksia tullut, mutta se on tietysti siitä, että me katsotaan ne päällimmäiset. Me odotetaan vielä vähän aikaa, että tulee joku aivan ultimaalinen ja sitten me niinku katsotaan siitä sitten semmoinen kiva. Mutta siis ihan nöyrällä meiningillä mennään ja silleen katsotaan mikä sitten osuu parhaiten. Se mikä on hassua, että sä osaat puhua myös tämmöistä pseudosuomea. Eli siis meillä on esimerkiksi tällä hetkellä tämä näkyy myös ulkomailla katsomon kautta. Sulla on paljon faneja ulkomailla, jotka siis katsoo tätä ja niille tämä kuulostaa ihan käsittämättömältä molotukselta, mutta voisitko vähän niin kuin puhua sitä, miltä Suomi kuulostaa ulkomaalaisen silmin tai korvin? Siis on keimatuloa kavatuksella me tisuunakaterumaa. Se sitä ollut me tikosantoa. Tämä on ihan mielettömän hyvä kuulostaa. Tän on pakko tulla jostain musikaalisuudesta tai jostain sellaisesta, vai onko teidän perheessä tällaista taitoa? On. Siis me ollaan ihan siis neroja. Meidän koko, ollaan neroja. Meillä on ollut koko perhe aina semmoinen tosi musikaalinen ja meillä on annettu se musikaalinen kasvatus. Koska sut lähti sitten seuraava video, missä sä parodioit erilaisia musiikkityylejä. Voisitko vähän laulaa meille ihan hetken tässä? Stage is yours. Thanks. Laulat sä oikeasti siis jotain vai mitä sä teet? Kävelemme nyt tänään. Where there is something going down, like the storm in the sky. Oh, I ain't gonna be played by your behavior. How can I trust someone who's lying to me? So bow out, go, and I say bow out and leave, yeah. Take your stuff and go, 'cause you're not for me, no. Aivan uskomaton lahjakkuus. Kiitoksia, että tulit ensimmäisenä meidän talkshowhun. Sä pääsit vielä pitkälle.